Tiki karvas 0-4 tappio HJK:sta. Millainen ottelu oli? No, vähän ehkä vaikea ottelu. Tuli muutamia sellaisia mustia hetkiä ja ne teki ekapuolen ja sitten ihan tuohon loppuun pari maalia. Sitten tietysti tuossa tokapuolen ajalla oli ehkä vähän annettukin pilkku. Mutta mun mielestä ihan positiivisella asenteella. Ei sen 4-0 ehkä kerro ihan oikeat lukemia tässä pelissä. Miten sun meni näin henkilökohtaisella tasolla? No ihan ok. Tietysti onhan se rankka tulla suoraan duunista tänne taliin karhaamaan 90 minuuttia, mutta aina voi vähän parempaakin. Sulla on vähän erilainen rooli nyt ollut tässä pre-seasonilla ja Suomen Cupissa olet pelannut laitapakkia. Viime kaudella nähtiin sut enemmän hyökkäävämmässä roolissa. Millainen tämä muutos on ollut? No ei se nyt hirveän vaikea ollut, että pari vuotta sitten Nisussa jo pelattiin muutamia pelejä. Vasempaa pakkia aikaisemmin jo pelannut, mutta on se vähän omanlainen paikka ja pystyy hyvin tukemaan hyökkäyksiä ja tietysti sitten vähän joutuu puolustaakin, mutta ihan kiva paikka. Mitä me oltaisiin voitu tehdä tänään paremmin? Tietysti vähän pelata rohkeammin ja olla vähän lähempänä kaveria kiinni aina joka tilanteessa, että kakkospalloissa ja vähän ehkä liikuttaa palloa nopeammin. Sillä me oltaisiin ehkä oltu huomattavasti paljon parempi. Missä osa-alueessa HJK oli edellä tänään? No kyllä ne oli oikeastaan melkein kaikissa pikkasen edellä, että kaverit on aika nopeita ja vahvoja ja liikuttaa aika paljon sitä palloa, niin ihan niissä asioissa taistelussa, että niihin on vielä matkaa, mutta on toi joukko kumminkin yksi Suomen parhaimpia. Nyt tässä seuraavaksi kohdataan IFK, toinen Veikkausliigan joukkue. Miten tähän valmistaututaan? No se on viikonloppu otetaan vähän rennommin joukkojen kanssa ja otetaan vähän oppia tästä pelistä, että mitä asioita voitaisiin tehdä terävämmin ja vähän paremmin, niin mä veikkaan, että siitä pelistä tulee ihan kova taistelukin. Mahtavaa, kiitos. Yes, kiitos.